Ja äänittähän se. Tervetuloa Istun alas podcastin pariin jälleen kerran. Jälleen kerran, eli heti alkuun, no niin. Toistamiseen siis. Kai se voi sanoa jälleen kerran, jos se on toinen kerta. Heti alkuun tää on mun kehotus multa just sulle ottamaan tää aika sulle itsellesi ja istumaan alas. Ja nauttimaan tämän jakson sulosoinnuista. Koska musta tuntuu, että tänään tulee myös ehdottomasti semmonen jakso, että mä aion vaan antaa ajatuksen viedä ja nimenomaan istua alas ja päästä ehkä semmoiseen aiheeseen, mikä on mulle silleen aihe, minkä kanssa välillä aina, mitä välillä aina pohtii, mutta ei ehkä sit pureudu niin suuresti. Niin tänään hyökätään sitten sinne. Mutta pysykää kanavalla, sinne ollaan menossa. Me ollaan jälleen kerran samassa venuessa. Tää on vieläkin mulle uskomattoman siistiä, että mä pääsen olemaan täällä. Ja totta kai boysit on mukana ehdottomasti. Ne ei oo sieltä kadonnut mihinkään, ne pysyy meidän messissä. Ja mä oon innoissani jälleen kerran. Tuli tosi ihanaa palautetta ensimmäiseen jaksoon. Ja se mikä ehkä oli siisteintä siinä, niin varsinkin semmoista palautetta, mitkä jotenkin osuu siihen, että mitä haluaa, että tää on. Ja että millainen tyyppi mä koen itse olevani, niin sit, että se on paistanut myös sieltä sen jakson tiimoilta. Niin tosi ihanaa palautetta tuli. Te tiedätte, ketkä siellä on ollut, niin kiitos teille suuresti. Ja se kyllä boostaa sitä, että okei, että nyt tästä myös joku muu saa sellaisen tavallaan niin vastavaikutuksen silleen, että okei, että mä pääsen ottaa tää hetken itselleni ja jäppäilen teille, niin myöskin, että joku muu saa siitä jotain, niin se on mulle ihan uskomattoman siisti. Niin kiitos niistä ja niitä saa laittaa myös tulevissa jaksoissa. Viime jakson äänittämistä on tällä hetkellä 3 viikkoa. Joo. Julkaisutahti tulee olemaan noin 2 viikkoa. Ja niin kuin on nytkin, jos se nyt ihan väärässä on, mun päänsisäinen kalenteri on aina vähän miten päin sattuu. Mutta joo, kyllä se 2 viikkoa on. Niin siitä koetaan pitää kiinni. Katsotaan tuleeko joulun ja uuden vuoden hommailujen pläänien takia jonkunnäköistä vähän skidimpää taukoa sen suhteen, mutta pyritään siihen, että 2 viikon välein tulee jakso. Mutta mitä tässä, no niin, nyt oli vähän pidempi niin kuin äänityksen väli, että äänityksen väli tulee pysyä aika lailla samana. Mutta nyt on ollut vähän pidempi äänityksen väli, niin mitä tässä on tapahtunut? Mä viime jaksossa sanoin, että toi sporttailu on ollut mulle semmonen, että mä jotenkin mainitsin, että tykkään käydä gymillä ja reenaa, mutta nyt just en oo reenannut. Niin siitä on saanut nyt kiinni. Musta tuntuu, että mulla on nyt 3. viikko menossa silleen, että mä oon vetänyt niinku 2 salireeniä ja 1 juoksureenin. Et saanut vähän semmoista niinku otetta takas kiinni siitä, että sais siitä semmoisen rutiinin jälleen. Ja se on ihan vitun hullu juttu, miten se vaikuttaa mielialaa. Ja et niinku fyysisesti ja henkisesti sit tulee fyysisesti niin paljon energisempi olo ja myös jotenkin silleen valmiimpi olo. Ja sitä kautta sit myös vaikuttaa henkiseen hyvinvointiin, että siitä tulee jotenkin, se on ihan hullu juttu. Siis sen jotenkin aina unohtaa, että miten hyvälle se tuntuu. Niin kuin nimenomaan sen jälkeen, jotenkin se päivä. Mä oon nyt tehnyt silleen, että mä oon ottanut töistä, pidetään nyt vähän pidemmän ruokiksen, käynyt reenaa siinä niin kuin ruokiksella ja sit mennyt takas töihin, niin se ei jotenkin niinku tommonen keskellä päivää reeni, ja sit kun ei oo ollut sitä kokonaistyöpäivää siinä takana, niin se
jotenkin sit päivästä tulee ihan erilainen. Muistakaa sporttaa, muistakaa liikkuu. Mä just puhuin mun friendin kanssa tästä, että miten ton on edes pystynyt unohtaa, että miten se tuntuu noin hyvältä. Ja en mä tiedä, se jotenkin ihan tyhmä juttu olla tekemättä. En mä tiedä, mutta siihen vaan ajautuu niin helposti. Mut nyt mä oon saanut sitten takas kiinni. Ja tarkoitus olisi, että sais tehtyä silleen 3 gymireeniä ja 1 juoksureenin viikossa. Että pääsis niinku siihen rytmiin ainakin alkuun ja sit lähtis siitä rakentaa. Et sit mahdollisesti jotain muita sportteja. Mä haluan päästä kiipeilemään uudestaan. Et siitä mulla on ollut kans taukoa nyt. Mut et sais... Tällä viikolla mulla on tarkoitus, että 3 gymireeniä ja 1 juoksureeni. Ja... Nyt on 2 gymireeniä alla, nyt on keskiviikko, nyt on 2 gymireeniä alla. Et vielä ne kuuluisat jalat puuttuu sieltä, mitä ei oo tehty. Niin käydään ne sitten ponnistaa. Mä oon tehnyt silleen työntävät ja vetävät ja tehnyt periaatteessa etuketjun ja takaketjun. Niin kuin nyt kun on ollut kaksijakoisella mennyt, niin nyt sit 3-jakoiseen. Mut sit tulee hullu juttu. Muistakaa sporttaa oikeesti. Se on mullistaa teidän elämä, niin sanotusti. Muuten, täällä kun ollaan taas Put It On Lisbonissa, niin meillä on firman tarjoama olut. Tällä kertaa Villa Maria Blonde Ale. Toimiva tuote. Toimii siis tällaisena yhden oluen jännityksen tuhoajataktiikkana ja myöskin suun kostuttajana. Mutta oikein toimiva tuote. Kiitos jälleen Put It On Lissabonille, että ollaan täällä. Vaikka he nyt ei välttämättä sä ymmärrä, mutta täkäykset kyllä löytyy jälleen. Yksi vielä tosta. Mä en oo ihan sitä varma, että puhuinko mä viime jaksossa, että mä haluaisin laittaa enkkutekstit. Tuli nyt tosta mieleen, että kun he ei sitä ymmärrä, niin tuli siitä mieleen. Se on vieläkin tarkoituksena, jos mä nyt mainitsin siitä, mutta tarkoitus on myös, että sais enkkutekstit näihin jaksoihin. Että pääsis sit myös noi ulkkarifrendit kuuntelee tai lukee siinä kohtaa, että minkälaista jäppäilyä täällä on. Mulla on ollut vähän kipuilua sen kanssa, että mikä siihen on paras prosessi, mutta se on tarkoitus tulla. Ja nyt mä sanon jälleen, että se tulee, niin sit se on tehtävä. Niin sellainen lisäysmuutos tulee vielä näihin jaksoihin. Se nyt ei kuuntelijoita, suomenkielisiä kuuntelijoita sillä lailla ei muuta sitä estetiikkaa. Estetiikkaa sano. Sanoiko estetiikkaa? Estetiikkaa taisi sanoa. Joo. No ei mitään. Mutta tämän päivän aiheeseen, mistä mä haluan tänään jutella teidän kanssa, tai teille itseni kanssa, istuakseni alas, käydä läpi, mikä on mun mielestä suurissa osassa mun elämää tällä hetkellä, ja myöskin osa sitä podcastia, ja kyllä mä haluaisin sanoa, että se on myös mielenkiintoista puhua aiheesta. Ja semmonen ehkä, mitä monet ajattelee, mutta ei sit välttämättä toteuta koskaan. Mutta mä haluan puhua tänään vähän mun matkasta Jyväskylästä Vaajakoskelta. Miten se on päätynyt ulkomaille, miten tänne ollaan päädytty, minkä kautta ja vähän ehkä minkälaisia havaintoja sen matka-aikana on tullut. Ja pyörii ehkä sen aiheen tiimoilla tänään. Tää aihe siis, mun piti puhua jostain muusta alun perin. Mulla oli muita juttuja mielessä. Mutta tää aihe tuli mulla tossa viikonlopun aikaan mieleen. Ja sit jälleen mulla oli se ongelma, että kun ei pysty jäädä niitten omien ajatusten kanssa olemaan hiljaa, eikä käymään sitä jotenkin niinku fiksusti läpi, niin sit mä olin silleen, että helvetti, että mullahan on tommonen podcasti nyt, mikä ois just täydellinen tälle. Niin mä ajattelin, että tänään käydään sit sitä läpi ja se on ehkä mulle myös semmonen, tai tää tulee olemaan mulle myös semmonen
niinku pysähtymisen hetki ja käy sitä aiheet läpi, että okei, miten ollaan päädytty tähän pisteeseen ja minkälaisia jotenkin havaintoja sen suhteen. Ja sillattis. Mut kun mä mietin, että mistä alun perin, mä koitin päästä ihan silleen juurille, että mistä tää ajatus on lähtenyt liikkeelle, niin lukiosta. Mä olin lukiossa asuin Jyväskylässä, kävin lukion Jyväskylässä, ja lukiossa mä sit paljon mietin sitä, että haluaisinko mä lähteä vaihtoon, ja niinku, että se olisi jotenkin siisti juttu, että mä niinku mietin sitä silloin jo, mutta mä muistan tämmöisiä ajatuksia, että mä oon sit niinku sanonut, kun on tullut puheeksi toi vaihtojuttu, ihan tahansa kenen tahansa kanssa, niin sit mä oon aina vastannut siihen silleen, että ei no, että mä haluan vaan niinku, että lukio on mahdollisimman nopeasti ohi ja sit pääsee seuraavaan kouluun ja että pääsee suorittaa inttiä ja mitä ikin niinku tommoselta kannalta, mikä mun mielestä nyt kuulostaa jotenkin tosi tarpeettomalta tai silleen, jos sä oot vuoden pidempään siellä lukiossa, niin se ei tuu muuttaa sun elämää, tiedätkö, millään lailla. Ainakaan niinku negatiiviseen suuntaan, että jos se on nimenomaan se vuosi, minkä sä vietät siellä vaihdossa, niin se varmasti vaan tuo sulle paljon. Mutta mä muistan, että mä vastasin aina toi, ja se oli jotenkin mun silleen, se oli piirtynyt mulle silleen, että joo, en mä nyt lukiossa, että ehkä mä sit niinku korkeakoulussa tai, että ehkä mä menen sit korkeakoulussa vaihtoon. Mutta mä muistan ajatelleeni, että en mä uskalla. Että se on ollut niinku se oikea juurisyy silleen, että minkä takia mä en oo lähtenyt vaihtoon silloin. Et joo, toki siinä on ollut myös se, että mä oon halunnut sieltä pois, ja ehkä siinä kohtaa myös oli vielä erilainen jotenkin niinku käsitys siitä, että mitä haluaa tehdä isona. Eihän tässä nyt vieläkään isoja olla, eikä varsinkaan aikuisia. Mutta et ehkä silloin oli eri käsitys siitä, että okei, että haluaa niinku kouluttautua mahdollisimman nopeasti ja päästä työelämään. Ja jotenkin tommonen tosi niinku stereotyyppinen niinku suomalainen näkökulma siihen, että okei, mitä on aikuistuminen ja mikä se niinku polku on silleen, että okei, sit kun sä oot työelämässä, sä oot aikuinen ja sulla on niinku arkia mitä ikin, niin sit se polku on ollut, tai se ajatus on ollut nimenomaan siitä, että okei, no sä käyt lukioon ja sit sä käyt intistä ja käy siinä välissä, ja sit sen jälkeen menet korkeakouluun, tai sit amiksen kautta menet töihin. Niin sit mulla on ollut sama jotenkin, että on se niinku vaikuttanut, mutta kyllä mä sanon silti, että se isompi syy sille on ollut se, että ei oo vaan niinku uskaltanut. Että mä oon niinku ihan junnun ollut jotenkin tosi ujo. Ja silleen, että ehkä se ekstroverttiys on sit niinku löytynyt paljon myöhemmällä iällä. Mut kyllä mä muistin silloin lukiossa, että jännitti ihan helvetisti niinku uudet tilanteet. Ja sit jotenkin jos miettii sitä, että okei, no entä jos mä menen niinku uuteen maahan ja sit menen sinne niinku elää johonkin asuntolaan tai perheeseen tai mitä ikinä, niin en mä nähnyt sitä vaihtoehtona, että okei, mä voisin niinku tehdä sen. Niin kyllä se on ollut se syy, minkä takia se on siellä lukiossa jäänyt sit pois. Mut mä muistan, että siitä jäi sit kuitenkin semmonen, ehkä sit kun siitä on puhunut niin paljon just niinku perheen ja friendien kanssa jo silloin, niin sit siitä on jäänyt semmonen, että okei, mä haluan jossain kohti mennä vaihtoon. Niin sit kun meni ammattikorkeeseen, mä olin tieto- ja viestitekniikalla ammattikorkeassa, niin sit siellä oli heti, kun tuli noita vaihtojuttuja, niin jotenkin siellä ehkä se oli piirtynyt jo sillä lailla, että okei, no mä oon nyt puhunut tästä niin paljon, että niinku mun on nyt mentävä sinne. Että totta kai se niinku kiinnosti, ja kyllä mä lukioskin kiinnosti, mutta siinä oli just se, että ei uskalla. Niin sit ehkä ammattikorkeassa oli jo kuoriutunut sen verran sieltä niinku ujon pojan kuoresta, että sit se oli jo silloin, että okei, nyt mä käyn ammattikorkean aikana vaihdossa, piste. Niinku hinnalla millä hyvänsä. Ja sit jotenkin hyppäs vaan siihen kelkkaan, että kävi niissä tavallaan luennoista tai niissä, missä niitä esiteltiin ja sit näki niitä vaihtoehtoja mitä ikin. Ja munhan siis piti
ensin mulla oli jo paikka varattuna, että mä olisin päässyt Kanadaan. Siellä on semmonen kaupunki kuin London. Ja tää tuli mulle kanssa yllätyksenä silloin, että siellä on kaupunki, minkä nimi on London. Se on muistaakseni Ontarion osavaltios. Tulee sinne niin kuin lähelle Jenkkien rajaa, Torontosta länteenpäin. Mulla oli paikka jo sinne collegeen. Onko se sitten college? On se kai college. Ja sitten tuli meidän kaikkien rakastama ja ihannoima coronavirus. Se oli niinku silloin 2019, eikö hetkinen, 2020 keväällä, tai silloin vuoden vaihteen jälkeen muistaakseni, mut niinku valittiin sinne. Eikö on se ollut kevät, joo. Että kyllä korona on kerännyt alkaa jo, ja sit mut valittiin sinne, mulla oli paikka sinne. Ja sit joskus syksystä tuli silleen, että joo, että me ei oteta ketään vaihtareja koronan takia. Ymmärrettävää täysin. Huono vittun tuuri, ei maha minkään. Ja sit mä puhuin sen kansainvälisyysopon kanssa, joka hoitaa noita vaihtojuttuja. Ja sit se oli sillä lailla, että okei, no sulla on silti niinku, että on vielä Euroopassa kouluja, mihin on paikkoja, että sä voit hakea näihin, että ne ainakin näillä näkymin on ottamassa vaihto-oppilaita. Ja mä olin sit silleen, että okei, no minkäs näköisiä vaihtoehtoja siellä on. Ja siellä oli, mä muistan, siellä oli 3 vaihtoehtoa. Yhdestä mä en muista mitään. Yksi oli Wienin eteläpuolella jossain pikkukylässä silleen 100 kilsaa. Ei ollut niin kauan, yli 40 kilsaa tai jotain. Ja siellä kylässä ei ollut niinku mitään muut kuin tyylin se yliopisto. Ja sit oli Prahas. Ja sit mä olin kuitenkin silleen, että okei, mä haluun kaupunkiin mennä vaihtoon, joten se, että se on siellä Wienin niinku ulkopuolella, että ei se niinku, oliko se 40 kilsaa, koska mä muistan, että se oli semmonen matka, että ei sinne niinku lähetä esimerkiksi niinku luentojen jälkeen käymään sit siellä niinku Wienissä itsessään. Anyways, se oli kuitenkin semmonen matka, että se oli niinku, Wien oli lähin kaupunki, mutta se oli sen verran kaukana, että se ois ollut jotenkin se, että okei, en mä sit oo kuitenkaan niinku Wienissä vaihdossa, vaan mä oon sit niinku siellä pikkukylässä. Ei niinku mitään hajuu, mikä sen nimi on. Heitäs toi tosta mäkeä. Tupeen nyt jotenkin. Mihin Oi! No niin. Pidetään tässä pieni hengähdystauko. Mut joo, en pitänyt sitä Wieniä vaihtoehtona. Niin sit mä päädyin Prahaan. Ja se on niinku se ensimmäinen tavallaan ulkomaan kokemus ulkomailla asumisesta. Ja se on myös silleen, että jos nyt intti ei lasketa, niin se on myös silleen, että mä muutin porukoilta sit niinku sinne vaihtoon. Niin mun mielestä se meni yllättävän iisisti, yllättävän kivuttomasti, että miten sit muutti elämään kämppiselämää porukoilta. Mä en tiedä, on kuullut vähän erilaisia tarinoita siitä, että okei, millaista on niinku ollut muuttaa ekaa kertaa vanhemmilta. Et musta tuntuu, että on silleen, en mä tiedä, mun kokemus ehkä on, kun mä oon jutellut tästä ihmisten kanssa, niin on silleen ääripäitä, että jotkut on ollut tosi itsenäisiä, niille se on tapahtunut tosi helposti, että ne muuttaa pois kotoa, että se on niinku tosi luonnollinen ja silleen aikakin, jotenkin siinä on niin iso halu, ja sit joillekin se tulee jotenkin niin yllätyksenä, että musta tuntuu, että siinä on vähän silleen ääripäät. Musta tuntuu, että mä olin siellä, että se oli aika helppo sit loppujen lopuksi. Et ehkä siinä myös, kun siinä tuli jotenkin niin paljon kaikkea, että siinä tuli se niinku täysin uusi semmonen arki, just silleen, tosi arkiset asiat on uusia. Se on myös niinku ulkomailla asuessa, mikä on, mä niinku peilaan nyt tohon Prahaan, koska siellä se on tullut ekaa kertaa, mutta se tulee kyllä niinku joka maassa. Just silleen niinku arkiset asiat on niinku kaikki hyvin samanlaisia, mutta myös niin erilaisia. Mä muistan silloin, kun mä olin muuttamassa Prahaan ja mä puhuin tässä mun friendin kanssa, mä olin silleen, vittu, ei, siis
mua stressaa kaikista eniten niinku arkiset asiat. Silleen, miten mä käyn kaupassa. Koska se on jotenkin niin silleen, ei kukaan kysy sulta kaupassa, että miten tää toimii. Vaikka kysyis, niin totta kai se jeesaa niitä, en mä sitä meinaa. Mut jotenkin ehkä siinä tuli itselle silleen, että en mä nyt vittu kehtaa, että miten tää niinku toimitaan. Et sit niinku, tommosia asioita mä stressasin ennen kuin mä muutin sit niinku Prahaa. Ja siis, nyt niinku notes to my younger self, niin onhan toi ihan siis, joo mä ymmärrän minkä takia mä oon stressannut sitä, mutta samaan aikaan on toi vähän silleen tyhmä aihe stressata. Koska kuitenkin joku kaupaskäynti, mä muistan mä mietin sitä niinku paljon, että niinku kaupaskäynti ja just silleen, mitähän muuta mä stressasin? Just varmaan tommosiin, siis kaupaskäynti on se esimerkki, mikä tulee mieleen. Niistä se on kuitenkin silleen, että ei kukaan edes huomioi sua, jos sä vähän nyt pyörit siellä. Ja silleen, kato vaan mitä toi ihminen sua eeltäkin, silleen, kyllä sä selviit siitä. Ja niin siitä selvittiinkin. Ei se sit niinku, musta tuntuu, että se meni pari ensimmäisen viikon jälkeen niinku tosi nopsaa ohi. Ja kun se on sama, että jos kävis jossain ulkomailla vaan, sillai, jos sä menet uuteen maahan, niin siellä voi olla, että kaupassa asiat toimii eri tavalla. Mut sit toi oli jotenkin niin hullu, että koska mä muutan sinne, että miten se toimii. Mut samalla jos sä menet turistin jonnekin, niin se voi olla, että sä joudut kysyä. Niin nyt kun mä mietin tota, niin en mä oikein tiedä, miten mä oon päässyt tohon, niin sen levelin stresseihin ton suhteen. Mut tommosia, siis toi on ollut niinku iso silleen, ei mä nyt Prahan jälkeen, sit kun mä oon Berliinin kautta tänne muuttanut, niin en mä oo tollain asioita miettinyt, että kyllä se kauppa toimii aika samalla lailla missä tahansa sä oot sillain. Ja niin, I don't know. Mut joo, sit päästään nyt tosta yli. Noniin, nyt tähän tulee silleen kuvitteellinen cut ja sit me mennään eteenpäin. Mut se on no cuts, niin tässä ei tuu sitä cuttia, sen takia se on kuvitteellinen. Meidän cut on se, että mä otan bissestä nyt hörpyn. Ai. Noniin, ja parempi asento ja kuvitteellinen cut. Selkä tosta ja noin, ja se on kuvitteellinen cut ohi. Mut joo, Prahassa ollessa sitten, mä olin siellä korona-aikaa ja se oli mielenkiintoista siitä, että korona-aikaan siellä ei ollut ensimmäistäkään turistia. Mä menin sinne tammikuussa 2021 ja siellä oli kaikki ravintolat, kaikki baarit, kaikki kahvilat, kaikki vaatekaupat oli auki. Joo, vaatekaupat oli auki. Ehkä. Joo, oli ne auki. Siellä oli sit jotain, että sinne saa mennä tietyn verran ihmisiä sisään ja tollain. Ja ruokakaupat totta kai oli auki, mutta siis se oli semmoista niinku opiskelija niinku hengattiin vaan toistemme kämpillä ja silleen pidettiin sitä kotibileet silleen ja et joo, ei siinä kyllä pysytty niissä niinku koronan rajoituksissa, et sen verran uhmattiin. Oltiin siellä tyhminä ulkomaalaisina sit silloin korona-aikaa. Mut se oli niinku sitä, että se oli viimeiset 3 viikkoa, milloin sit aukesi niinku käytännössä kaikki. Et ennen sitä kaikki oli suljettu. Ja se olikin mielenkiintoinen kokemus. Et mä oon tosi tyytyväinen, että mä oon päässyt kokemaan sen kokemuksen. Mulla on paljon ystäviä edelleen sieltä. Ja mä en varmasti ois tässä, jos mä ois tehnyt sitä vaihtokokemusta, että mä en ois päätynyt sinne. Ja mä haluan myös ajatella, että se helpottaa mua myös jotenkin, että se Kanada oli pitkään mulle silleen unelma, nyt se ei ehkä enää oo, mutta se oli pitkään mulle semmonen unelma, että mä haluan mennä sinne, niin toi myöskin on jotenkin silleen, että okei, tän oli tarkoitus tapahtua, että mä päädyn Prahaan Kanadan sijaan. Niin mä haluan ajatella sen sillä tavalla, se tuo mun rauhaa siitä, että mä en ois tutustunut niihin ihmisiin, mä en ois saanut sitä kokemusta. Ja
varsinkaan jos mä en olisi mennyt minnekään ulkomaille, niin mun mielestä toi on ollut kuitenkin silleen, mä oon kokenut Prahan, mikä on yksi Euroopan niinku, isoimpia turistikaupunkeja. Oho, ääni särähti. Turistikaupunkeja. Niin mä oon kokenut sen semmosena aikana, kun siellä ei lähtökohtaisesti oo ollut ketään. Siis se on ollut tosi hiljainen. Mä kävin siellä uudestaan 2020, eikä hetkinen, 2023 keväällä. Joo. Ja siis oli ihan eri meininki kyllä, nyt kun se on taas auennut täysin ja kuinka paljon siellä on turisteja ja just niinku ehkä ne niinku, miksi sitä kutsutaan? Että se avaa myös markkinaa sit niinku turismille, että siellä on paljon just semmoista krääsää myymälöintiä ja sillä niinku mitkä on suoraan tarkoitettu vaan turisteille. Niin oli ihan erilainen fiilis. Tykkään kyllä kaupungista silti ehdottomasti, mut on myös kiitollinen siitä, että sain kokea sen korona-ajan Prahan. Mun mielestä se oli tosi makea. No se mitä tosta Prahasta vielä, en ehkä mene syvemmin nyt siihen niinku puoleen vuoteen itsessään, millainen se oli siellä, mut siellä Prahassa sit ei tullut oikeastaan opiskeltua, että olihan siellä niitä kursseja ja silleen niitä hoidettiin, mut kyllä se meni niinku ihan silleen lomasta. Mä voisin sanoa, että joitain kursseja, mihin joutui sit niinku panostaa jonkun verran, mutta lähtökohtaisesti se oli kyllä niinku ihan lomaa, mikä oli tarpeessa siihen kohtaan ja teki hyvää, mutta se myös sinetöi mulle sen, että okei, tieto- ja viestitekniikka ei ole mun ala. Et siellä mä kyllä tiesin jo siellä asuessani, että mä en tuu hoitaa tätä koulun loppuun. Ja niin, se paketoi sen mulle, että se ei ole mun ala, se ei ole mulle. Koputan puuta, musta ei tuu sellainen konttorirottaa IT:n parissa, että kyllä niinku täytyy just olla silleen ihmisten seurassa ja ei muutenkaan niinku semmonen stereotypinen 8-4 toimistotyö, niin se ei oo mua varten. Mikä on kiva sanoa nyt, koska mä teen sitä tällä hetkellä, mutta silleen pitkällä tähtäimellä, niin ehkä kuitenkin se opiskelu oli semmoista, että mä koin, että tää opiskelu ei oo mua varten, mä en fiilaa tätä itse opiskelua nyt, ja mä en myöskään näe, että mä tekisin töitä tämän parissa jatkossa. Niin se antoi mulle sit semmosen tavallaan herätyksen siitä, että okei, tää ei nyt natsaa. Tulin sieltä kesällä backiin ja mä sit kärvistelin vielä sen niinku syksyn siinä, sen syksylukukauden. Ja sit mä lopetin sen jouluun 2021. Ja menin sit ihan peruspäivähommiin duuniin sen jälkeen. Mut jo silloin keväällä, kun mä menin päiväduuniin, niin mä olin sillä lailla, että mä haluun muuttaa ulkomaille. Et siitä jäi siitä Prahasta sellainen kipinä, että mä haluun muuttaa ulkomaille. Se antoi mulle niin paljon. Että kyllä se on niinku mun juttu, että siellä on vielä jotain, mitä mä haen sieltä ulkomailla asuessa, että kyllä sinne on niinku päästävä. Ja sit mä olin sillä lailla, että okei, no nyt, että mä olin kuitenkin muuttanut omilleen silloin Prahasta tullessani ja sit jotenkin se, mä en oikein tiedä mikä siinä sit oli, että miksi mä olin Suomessa kuitenkin silleen vajaan 1,5 vuotta. Mutta ehkä siinä oli sit kuitenkin että sillä lailla, että okei, mä säästän nyt rahaa, oon Suomessa, en kyllä säästänyt ihan hirveästi rahaa, mutta oon Suomessa, asun nyt omassa kämpässä, chikaile vähän mikä meisinkin, että aika nopeasti sit silloin keväällä 2002, yes, noniin, 2022, niin mä tiesin, että okei, että mä haluan muuttaa kesän jälkeen ulkomaille. Ja se oli mulle jotenkin silleen, tää tulee tapahtua, mä vaan tiesin.
Ja sit mä tein duunia siinä sen niinku 90 kuukautta. Ja rupesin siis hakemaan töitä siinä kesän lopulla ja mun oli tarkoitus silloin jo, mä taisin mainita viime jaksossa kanssa, että mulla oli tarkoitus silloin jo, että mä muuttaisin Etelä-Eurooppaan, Barcelonaan ja Lissaboniin, mä silloin mietin jo. Ja mä en edes tiedä, mistä toi Lissaboni on tullut. Ehkä se on ollut vaan se Etelä-Eurooppa, mikä mua on kiinnostanut. Ja sitten on ollut silleen, että okei, mä haluan kuitenkin kaupunkiin. Niin sit se Lissabon on ollut se niinku Barcelonan tavallaan toinen vaihtoehto. Et mä en oikein tiennyt Lissabonista tai Portugalista niinku yhtään mitään. Mut hain täällä duunia ja sit mä olin silleen, että okei, onpas siellä paskat palkat, että en mä kyllä tonne vittu oo kyllä lähes. Ja siitä mulla tuli pari työtarjousta silloin tai työtarjousta, toi nyt kuulostaa jotenkin silleen, että mulla olisi suoraan tarjottu niitä töitä, mut et hain pariin paikkaa ja sit se aina jäi siihen, että okei, no en mä nyt ota tätä, että tässä oli jo huono liksa ja näin. Ja sit mulle tarjottiin Berliinistä töitä. Silloin muuten oikeesti tarjottiin tai kysyttiin, että kiinnostaisiko tämmönen. Totta kai mä kävin sit haastattelussa mitä ikin, mut sit kysyttiin, että kiinnostaako tälläin. Mutta Berliiniin mä menin sinne sellaiseen kuluttajaluottopankkiin töihin. Ja sit en mä ollut niinku miettinyt edes Keski-Eurooppaa, jotenkin Saksaa tai Berliiniä, mut sit kun Berliini mainittiin, mä olin silleen, okei, siinä oli ihan ok palkka. Ja Berliini. Et Berliini on kuitenkin aika, jotenkin se on kaikki. Mun mielestä se on niinku Euroopan silleen pääkaupunki, tai silleen ainakin kansainvälisyyden pääkaupunki. Et niinku, fuck teidän Lontoot ja Brysselit ja Pariisit ja mitä ikin. Mun mielestä Berliini on niinku se silleen kansainvälisyyden niinku kehto. Ehkä no en mä tiedä onko Lontoossa kansainvälisiä ihmisiä. Ehkä mua hämää siellä, että se puhutaan englantia niin paljon. Mut Berliini on mun mielestä niinku, Berliini ei oo Saksassa, vaan Berliini on vaan Berliini. Jos tossa on mitään, no ei nyt oo järkeä, mutta silleen tiedätkö, että se on niinku tosi kansainvälinen ja sit mä olin silleen, että no, tää kuulostaa tosi hyvältä. Laitoin sinne hakemuksia ja sit ruvettiin kämppää kattoa ja yhtäkkiä oltiinkin sit Berliinissä ja sielläkin ollaan muuten näitä muutama ehkä juotu. Mä muuten mut suuta kuivaa. Mut sit mä olin Berliinissä tosiaan vuoden ja niin kuin mä kerkisin mainita, niin se on kyllä niinku kansainvälisyyden kehto ja siellä on sit saatana kaikkea. Et siellä on niinku ihan sama mistä tykkäät, niin sä löydät sieltä kyllä. Vähän sama mitä mä puhuin aiemmin, että Lissabonissa on sama kanssa, että täällä on kaikille kaikkea, mutta Berliinissä on sit kaikille kaikkea. Ja mä rakastan Berliinissä muotia, siellä on ihan uskomaton muoti. Sinne tulee kaikki artistit, jotka kiertää Eurooppaa. Ne tulee aina Berliiniin. Se on vähän ehkä nyt kirous, että Helsingin artistit välillä skippaa, ne käy Tukholmassa ja Kööpenhaminassa. Mutta ei tule Helsinkiin, niin Lissabonissa on vähän sama. Tänne tulee kyllä enemmän kuin Helsinkiin, mutta silti. Mutta sinne tulee kaikki artistit. Siellä on myös hullu semmonen kivijalkageimi, että on just niinku kivijalkamyymälöi, vaan silleen pienyrityksiä ja silleen niin oman näköisiä juttui, mitkä vaan toimii. Toki myöskin se on tosi hektinen paikka. Ainakin mulle se oli jotenkin tosi hektinen. Mä taisin tästä puhua viime jaksossa kans, ja musta tuntuu nyt, että mä oon sanonut ton viime jaksossa kans tosi monta kertaa. Mut Berliini on tosi nopeatempoinen kaupunki. Musta tuntuu, että siellä asiat tapahtuu tosi nopeasti. Tai silleen kiireellä. Nimenomaan, että jengillä on kiire. Ja
sit jos miettii niinku tapahtumia esimerkiksi, niin että jos siellä on silleen, okei, tällä viikolla on ihan sairaat reivit tai Daveille tai artisti, mutta ensi viikolla uudestaan silleen, että siinä jotenkin on odotuksia niinku itsestä tapahtumaa kohtaan, mut sit kuitenkaan se ei ole niin iso juttu, koska ensi viikolla on taas sit joku niinku isompi homma, et silleen, ja niinku maailman mittakaavassa myös. Silleen no täällä oli Kendrick Lamar niinku 2 viikkoa sitten, ja sit tällä viikolla Weekend. Niin silleen, vittun dope juttu, mut menee tosi nopeasti, en mä tiedä. Siellä on vaikea löytää rauhaa, semmoista tyyneyttä mulle. Ja myöskään siellä mä en löytänyt samalla lailla mun ystäväporukkaa, silleen kaveriporukkaa kuin mitä mä oon löytänyt täällä, tai millain mulla oli Suomessa. Niin musta tuntuu, että se myös osaltaan toi semmoisen fiiliksen, että okei, että nyt tää Berliinin era on nähty. Et se, en mä tiedä, se ei tuntunut kodilta. Se tuntui, mulla tuli semmonen niin selkeä fiilis. Se oli niinku toissa kesän, että 2-3 kesällä mulla oli niinku, että okei, syksyllä mä haluan muuttaa tää pois. Ja se oli niin selkeä fiilis, että ehkä siinä just tuli, että tää ei tunnu kodilta ja tää on nyt nähty. Niin sit ruvettiin kattoo vaihtoehtoja. Ja mä muutin tänne mun hyvän ystävän kanssa, joka muutti Suomesta. Ja me muuttiin sitten tänne yhdessä. Se tuli vähän niinku jotenkin liiankin helposti ehkä, että Lissabon löytyi. Ja en mä tiedä, on kyllä tosi kiitollinen myös siitä, että se on mennyt tollain. Niin kuin, että on nähnyt tosi erilaisia kaupunkeja ja nyt kun tätä miettii jälkeenpäin, niin myös en mä tiedä, siitä saa tosi helposti sen siitä ajatuksesta kiinni, että kaikki on tapahtunut niinku tarkoituksella. Et mä haluan väittää, että mä en asuisi täällä tai ois käynyt Berliinissä, jos mä en ois käynyt Prahassa. Että semmonen niinku perhosefekti siinä mun mielestä tulee. Ja myös, että sillä on nyt tarkoitus, että mä oon täällä. Ja että sillä on tarkoitus, että mä oon ollut Berliinissä. Mä oon minä itse sen takia, että mä oon tehnyt nuo jutut. Ja siis totta kai se myös on niin. Se olisi myös tarkoituksellista, jos mä oisin ollut Jyväskylässä koko ajan ja oisin pysynyt vaikka siellä koulussa tai mitä ikin. Niin se, missä mä oisin nyt, niin kyllä mä toivon ainakin, että mä voisin sanoa samaa juttua, että se on tarkoitettu, että mä oon siinä, missä mä oon. Mut kyllä silti pitää antaa niinku sille niinku ujolle, nuoremmalle itselleni propsit siitä, että on uskaltanut ottaa ja lähteä ulkomaille. Ja mä oon mun äitin kanssa puhunut tästä. Terveisiä äitille. Mulla on ikävä sua. Mä oon mun äitin kanssa puhunut tästä monta kertaa, että varsinkin silloin kun lähti Prahaan ja sit kun muutti ulkomaille, niin sit äiti on vaan ollut silleen, se on sanonut tyynen rauhallisesti, että niinku kauhean ikävä tulee, mut mä tiedän, että se on hyvä juttu sulle ja että se on sun juttu. Niin koin tavallaan samoin sit niinku vastaan niinku Suomen päähän, niinku Suomessa asuvia ystäviä ja perheet niinku kohtaa, että siis ihan hirveä ikävä on Suomeen nimenomaan niiden ihmisten takia. Mut samaan aikaan mä tiedostan sen, että on niinku mun juttu.
ja että mä tykkään olla täällä. Ja tää on niinku nyt mun arkea. Ja tää on nyt mun elämää. Niin, ja onneksi myöskään se ei oo lopullista. Tai silleen, että myöskin, että voisit vaihtaa, että jos tulee semmonen fiilis, että haluu mennä takas Suomeen, niin se on myös mahdollista. Mutta tällä hetkellä tää on niinku mulle just oikea paikka olla. Ja et toki siinä on niinku huonoin puoli. Just niin kuin mä mainitsin tosta koti-ikävästä, niin se on kyllä tosi vahva. Nimenomaan ihmisten takia. Ja myöskin, että siellä on Suomessa sisarusten muksui, niin se on ehkä semmonen isoin asia, että mitä kaipaa Suomesta isosti, että koska ne on niin nuoria, niin niiden kasvua ei pääse näkee sillä sen verotuksella, että on nyt ulkomailla. Et se on ehkä semmonen, mikä niinku painaa silleen, ei nyt päivittäisellä tasolla, mutta viikoittaisella tasolla sitä aina miettii, että siellä ne kasvaa niin nopsaa ja oppii uusia sanoja ja se on jotenkin silleen silmissä. Tai kasvaa silmissä, varsinkin sit kun näkee niitä niin harvoin. Niin se on ihan uskomatonta. Ja sit toki kyllä siinä tulee, että en mä tiedä, ehkä semmonen tietynlainen, otetaan nyt taas hörppy. Et ehkä siinä tulee myös täällä asuessa tietynlainen semmonen ura kautta ikäkriisi aina välillä, mitä pohtii, että okei, ei ehkä niinku urakriisi sen suhteen, että olisi jotenkin kiire johonkin tiettyyn, mutta nimenomaan siihen, että ehkä pitäisi pikkuhiljaa ruveta tietää, että mitä haluaa tehdä. Niin ehkä siitä tulee semmoinen tietynlainen paine, että okei, no nyt mulla ei ole niinku minkäännäköistä suunnitelmaa esimerkiksi vuoden päähän tai edes puolen vuoden päähän. Niinku sen suuremmin, jos miettii silleen urallisesti tai että löytäisi jotain, mikä olisi jollain lailla niinku nimenomaan työn puolesta oma juttu, koska se on kuitenkin niin iso osa sitä silleen. No, mä nyt jäin kiinni tuohon uraan niin paljon, että se on myös silleen, että okei, että jos olisi joku juttu, mitä haluaa tehdä, niin mitä aikaisemmin pääsee aloittaa sen, niin sitä parempi. Mut sit olin tulossa tohon, että se työ on niin iso osa niinku päivää myös, että se vie niin paljon aikaa. Niin että kyllä sen kuuluisi olla myös semmonen juttu, että mistä fiilaa ja mikä on sillai. Mikä olisi niinku se oma juttu. Et ehkä tommosia juttuja niinku iän puolesta myös stressaa siinä taas ulkomailla tavallaan niinku ilman sen suurempaa niinku plääniä. Niinku pitkän ajan plääniä. Mutta kyllä mä nyt haluan kuvitella silti, että mä oon vielä niin nuori, että voi elää vielä silleen vuosi kerrallaan niinku ton uran puolesta. Niin no, noin tommosia juttuja, mitä pallottelee ja että niitä pohtii ja sit se myös vähän vaihtelee, että se jotenkin kääntyy aina myöskin silleen, että okei, no välillä on sillä puolella, että okei, no nyt pitäisi ehkä löytää vähän joku juttu, mikä ajaa sit sitä uraa ja silleen iän puolesta on jotenkin niinku pidemmällä. Mut sit taas välillä on sillä kannalle, että ei se ole niin diippi, ei tässä ole niin kiirettä. Ja eihän tässä olekaan, ei meillä ole mihinkään kiire. Kyllä sitä voisi kouluttautua vaikka 40 tai mitä ikin, jos siltä tuntuu. Ja en mä tiedä. Jotenkin mä en oo muutamaan vuoteen jaksanut taloudesta hirveästi stressaa sen kummemmin, että kunhan on niinku turvallinen olo silleen, että saa syötyä ja on kämppä pään päällä ja pystyy vähän nauttimaan elämästä, niin se riittää. Niin en oo ihan hirveästi sen niinku pidemmälle osannut tai halunnut sitä stressata. Mut mä en sano, että ei kannata tehdä niin, miten mä oon tehnyt. Että kyllä se
on toki fiksua, mutta mä oon mennyt tämmöisellä stressittömämmällä kaavalla, niin sanotusti. No mut tosta ehkä pienellä aasin sellaista, että mikä Lissabonin plääni on, että kauan mä ajattelin olla täällä, niin mä oikeastaan tiedä. Ehkä toi niinku stressitön hetki on niinku se jotenkin hyvä avainsana tohon, että ei oo kyllä hirveä stressiä sen suhteen, että nyt mä tykkään olla täällä, mulla on ollut tosi kiva olla täällä ja sitä mä aion jatkaa niin kauan kun mulla on kiva olla täällä tai mulla ei tuu jotain intohimo-kohdetta, mihin mä haluaisin muuttaa seuraavaksi. Suomi se ei ainakaan tällä hetkellä tunnu oleva, niin koen, että se saattaa tulla sit ulkomailta, jos tulee. Mutta ainakaan tällä hetkellä niin ei semmoista oikein oo. Et nyt on niinku kivaa, että arki on tosi ihanaa. Ihmiset mun ympärillä on täällä tosi hyviä tyyppejä. Mä tykkään heistä tosi paljon, kenen kanssa mä pääsen viettämään mun arkea. Ja en mä tiedä. Ei täältä oo kiire pois. Ei mulla oo kiire, ei oo kiire mihinkään. Et kyllä se niinku täällä on hyvä olla. Et saa nähdä mitä se sitten niinku seuraavaksi on, että mihin se vie. En mä tiedä, ehkä tässä nyt tulee vähän tämmönen lagiminen sen takia, että tai niinku pohtii nimenomaan sitä, että okei, että mikä se. Mut ei siis. Tällä hetkellä on niin hyvä olla, että ei jotenkin tarvii ehkä edes miettiä sitä. Että se voi olla, että joku aamu vaan herää ja sitten on silleen, että okei, no niin. Nyt tää Lissabon oli nähty ja sit mennään elämässä eteenpäin. Et muistakaa tehdä niitä juttuja, mistä tykkäätte ja keskittyy nimenomaan niihin ja antaa aikaa ja paljon painoarvoa niille asioille, mitkä merkkaa teidän elämästä tosi paljon. Ja mitä mä oon tykännyt pitää semmosen niinku ohjeen omassa elämässä silleen arjessa, että aina tulee vastaankäymisiä, se on vakio, niitä tulee, niille ei maha mitään, mut käy silleen ne vastoinkäymiset läpi, että lähtee sillä kysymyksellä, että voiko mä tehdä tällä asialla mitään, voiko mä korjata tämän jotenkin. Jos se vastaus on ei, niin käsittele se asia, käy se läpi, elämä jatkuu. Niitä tulee, niitä menee, mutta muistakaa käsitellä ne asiat, se on tärkeää. Mä en sano sitä, mä en meinaa sitä, että ne pitäisi vaan unohtaa ja työntää syrjää, ei missään nimessä, ne kuuluu käsitellä, mutta älkää jääkö velloon niihin liian pitkäksi aikaa. Se vie teidän energiaa ja se vie teidän ympärillä olevien energiaa, mutta jos te voitte vaikuttaa niihin vastoinkäymisiin, teillä on joku ongelma, teillä on tapa fiksaa se, teillä on mahdollisuus siihen, niin sit ensimmäinen kysymys on se, että okei, mikä tää ongelma on. Seuraava kysymys on se, että miten mä korjaan tää ongelma. Ja sit purkaa niitä pienempiä steppeihin, että okei, miten mä pystyn lähteä purkaa tätä ongelmaa. Mut niin kauan kun siihen asiaan ei voi vaikuttaa, niin älkää käyttäkö liikaa energiaa siihen, koska se kuormittaa teitä enemmän kuin te tajuttekaan. Niin muistakaa pysyä hereillä myös ton asian suhteen, se on super tärkeää. Mä en tiedä, oliko tässä hirveästi punaista lankaa tämän jakson aiheena, mutta mulle tää oli ainakin tärkeää. Mä pääsin vähän reflektoimaan sitä, että okei, millainen matka mulla on ollut tänne ulkomaille muuttamiseen ja mitä siihen on kuulunut ja mitä seuraavaksi. Ja nyt täällä alkaa vissi ovet kolistelee, tullaanko meitä heittää pihalle, alkaa vähän kuulostella siltä. Kiitos teille, että te istuitte alas mun kanssani. Tää oli mulle tosi tärkeä hetki. Ja me nähdään ensi jakson parissa.
Kiitos paljon.